Te ette taidakaan olla maapallon asukkaita. No enhän toki. Olen Aglansi Akun tähdistöstä Linnunradan länsilaidalta. Siis aivan tuntematonta seutua minulle. Tervetuloa Maassavirailuviraston uudistettuun, keskitettyyn ja tehostettuun lupapalveluun. Mikäli haluatte luvan vierailla maassa ruumiittomana henkiolentona, painakaa 1 ruudulta 1. Ei, mitä? Älä laske. Mikäli haluatte katsella maan tapahtumia tuonpuoleisesta käsin, painakaa 2 ruudulta 3. Olette valinneet vierailun maassa. Valitkaa vierailun kesto ruudulta 3. Valittavissa on 1, 3, 5 ja 12 tunnin vierailut. Kirjautukaa tietokantaan omilla maassavirailutunnuksillanne ruudulta 4 jatkaaksenne palvelussa tunnistautumiseen ja vierailukohteen valintaan. Tunnistautuminen tunnuksilla. Ja mitä tuolta Olipa tämä. Yllättävän monimutkaista tämä maan päälle tuleminen. No johtuu siitä älyttömästä virastosta. Ja aivan kuin olisimme tupsahtaneet keskelle markkinoita. Mutta ei tämä kyllä ole Kuopio. Eikä ainakaan Lontoo tai Bombay. Minkä ihmeeseen se virasto meidät oikein lennätti? Heinämarkkinalle. Se on nimittäin 6,5 metrin kultaisen kartion kierto kananmunaa kuljettajan. Ja munat tähän kilpailuun on toimittanut paikallinen luomukanalla Yrjön muna. Totta kai Sinikka Veteränä menee keulaan siellä. Punapukunenkin yrittää. Ai, Maisa lauttaa polveen. Elämä jatkuu siinä. Mitä tapahtuu? Voi taivas varjele, mitä täällä tapahtuu! Arvo tarttuu kepillä, se on, siitä tulee, korvanapissa on kovaa huutua, tulee varmasti siitä Suomesta. Ja siellä aikaa! Maisa Kalanen menee kärkeys, hän voittaa, se ensimmäinen voitto. Myös Tekauniven sairaan lähellä yhtä omaa nimeltä, mitä hän voi mennä, lonkat on leikattu, polvetkin viime viikolla Englantiin menee hopeaa. Ja sieltä Sinikka Mikko ottaa... Mitenhän me ei olla mihinkään hyökkäämässä, niin että nämä meidän aseet, niin nehän on heti niinku rauhan aseita. Ja rauhan aseita nyt ei ole olemassakaan. Ei. Minä olen aina ajatellut, että aseilla taistellessa ei oikeus pääse voitolle, vaan väkivalta. Siis, oikein pää kuumenee, kun alan näiden asioiden nurinkurisuutta miettiä. Kuule, rauhoitu, varo sydänkohtausta. Sydän. Ai niin, mutta kun mehän ollaan jo kuolleita. Että millä perusteella juuri teidät on valittu tähän kouluun? Niin, ja kuinka paljon se vuodessa maksaa? No kuule, tänne on pakko tulla, vaikka ei niin huvittaisi. Niin äiti vetää aamulla alas sänkystä ja lyö paahtoleivän kouraan ja sitten koulupussiin ja suoraan tänne kidutukseen. Ei tää todellakaan mitään maksa, eikä tää pidäkään mitään maksaa. Mutta sehän on erinomaista, että kaikki tytötkin pääsevät kouluun. Pääsee. Sabi se hoke befikar, मैं नाचू आज छम छम छम, hey छम छम छम, hey छम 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 छम, मैं नाचू आज छम छम छम, छम छम छम, छम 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 छम. The raindrop bouncing, my heart is announcing, God to take me away. Let's start jumping, my heart goes pumping, I love you in every way. Hurgan pe bulu jogi